Tervetuloa kuuntelemaan koasel Opintokeskuksen ja Vasemmistofoorumien yhteistyönä tuotettua Protopia-podcastia. Tässä podissa me pohdiskellaan erilaisia tulevaisuuksia pragmaattisen idealistisella näkökulmalla. Mun nimi on Sami Hakkarainen. Ja minä olen Elina Vainikainen. Tässä jaksossa meidän teemana on demokratian tulevaisuus. Miltä näyttäisi ja tuntuisi aidosti tavoittelemisen arvoinen demokratia? Miten demokratiaa pystyttäisiin päivittämään 2000-luvulle? Jaksossa pureudutaan ainakin ajatuksiin siitä, missä määrin suoraa demokratiaa pystyttäisiin soveltamaan nykyajassa ja miten teknologinen murros ja alustamallit voivat auttaa meitä hahmottamaan demokratian tulevaisuutta. Yes. Ja mikäs tota harmittaa Elinaa edustuksellisessa demokratiassa? No monihan asia siinä tietystikin harmittaa, mutta, mutta nyt kun tässä tätä podcastia nauhoittaisi, käydään Suomessakin eduskuntavaalikampanjaa, niin kampanjoita, niin kyllähän se niin rahan valta siinä kampanjoinnissa sen merkitys ottaa aika paljon päähän, siis kun on katsonut näitä edellisten vaalien läpimenneiden käyttämiä rahamääriä niihin kampanjoihin, niin onhan ne siis olleet aivan, aivan valtavia. Ja siis fakta kuitenkin on se, että niin kun näkyvyys tuo ääniä mainostaminen maksaa, mitä enemmän mainostaa, sitä enemmän se maksaa. Ja sitten tämä sit väistämättä tuo siihen demokratian sellaisen ulottuvuuden, että aika useasti ne, joilla sit sitä niin kuin pätäkkää on, niin ne tuppaa pärjää niissä vaaleissa paremmin kuin, kun vähävaraset. Ja sitten toisaalta myös sellaiset pärjää, joilla on esimerkiksi elinkeinoelämän tuki takanaan. Ja siis tähän on nyt tietysti tehtykin jo erilaisia ratkaisuja esimerkiksi vaalirahoituksen julkisuudesta ja niin edespäin. Mutta sitten on esitetty myös esimerkiksi kaiken näköisiä kampanjakattoja ja se on muita tällaisia, mitkä voisi itse asiassa olla mun ihan hyvä idea. Joo, siis ittää kanssa kyllä ottaa toi päähän, että miten se tavallaan niin kuin, onkö, onkin niin, että tässä tulee tosi nopeasti esille tämä niin kuin ajatus siitä, että meille myydään tosi helposti mielikuva, että demokratia on vaan semmoinen flat, niin kuin kenttä, jossa kaikki niin kuin vaan täällä niin kuin samalla lailla näitä ideoita esittelee, mutta sitten kun menee tavalla verhon taakse, niin näkee sen tavallaan, brutaalin todellisuuden siellä. Uh, no, <coughs> Mua itse harmittaa sellainen dynamiikka, jossa. tai mä koen jo, jollain tavalla niin kuin äänestäjä tekee aina kompromisseja, niin uh, että et, niin kuin tuntuu välillä siltä, että, että ne ideat, mitä politiikassa ikään kuin voi olla, tai siellä sen, niin, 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 niin sillä politiikan sisäisellä kentällä on tosi iso vaikutus siihen, niin kuin, siihen minkälaiset niin kuin ideat ikään kuin alkaenkaan pääsee edustetuksi tai jotenkin. Et, et jo, koen, että on jonkin verran sellaista ajattelua, joka jää siksi kokonaan ulkopuolelle, että ne on niin kuin niiden kansalaisten mielessä. Ja kansalaiset saattaa niin kuin ajatella ja ihmiset saattaa niin kuin yksilönä ajatella kaikkea tuommoista, mutta sitten, että päätyykö se niin kuin, representoiduksi aina, aina se ajattelu, niin se tuntuu jotenkin tekemään jotain pientä kompromissia. Joo, siis toihan on myös tietysti niin kuin ihan oma kysymyksensä, että miten, miten edustuksellista tämä meidän edustuksellinen demokratia sitten loppujen lopuksi edes on. Että totta kai niin kuin, pelkästään jo se, että sä asetut johonkin ehdolle, niin se vaatii aika monenlaisia resursseja taloudellisesti. Mä nyt tuossa mainitsin, mutta, niin kun, mutta, mutta, myös muuta. Et, et pitää olla jollain tasolla niin vakaassa turvatussa asemassa voidakseen niin lähteä edes siihen leikkiin mukaan. Ja siis keskimäärin ja eduskuntaa meneekin läpi aika sellaista niin hyvä tulosta ja hyvä osasta sakkia ja niin kuin monella, monella, tavalla niin kuin etuoikeutetun valtaväestön edustajia. Ja, tota, ja sitten kun tässä on vielä niin kuin se ulottuvuus, että politiikkahan on nykyään, nykyään aika repivää ja myrkyllistä monella tapaa somessa ja muutenkin, niin mä ymmärrän tosi hyvin sen, että vaikka johonkin sorrettuun vähemmistöön kuuluva ei halua asettua ehdolle, koska sillä alistaa itsensä aikamoiselle myrskylle. Ja mikä sitten tietysti myös niin vähentää sitä sen politiikan tosiasiallista edustuksellisuutta. Ja siis kun tietää ihan hyvin, että siihen joskus siihen niin kuramyrskyyn voi riittää se, että sä vaan satut olemaan nainen. Että ei, ei oikeasti keneltäkään voi vaatia siihen, siihen leikkiin lähtemistä. Mulla on täällä tämmöinen aivan röyhkeä vertaus, joka suututtaa kaikki poliitikot. Eli astrologiassahan myös ajatellaan ihmisiä arkkityyppeihin ja puoluepolitiikalla on vähän samantyyppinen efekti. Tämä tekee kaikista puolueista ja niiden edustajista kohosteisesti hiukan sellaisia satuolentoja, jotka on tämän eronteon tarpeen takia hiukan enemmän omia itseään kuin oli, tai siis et, omia itseään on huonosti sanottu, mutta silleen, you know, tavallaan niistä tulee vähän semmoisia niin arkkityyppejä ja sitten ne samanlaisten ihmisten näkeminen ympärille jatkuvasti ja kokemus yhteistä tavoitteista myös johtaa tunnelinäköön, toisottamiseen ja kognitiiviseen vinoumiin, jotka sitten taas johtaa tähän polarisaatioon. Ja tota, mua kiinnostaisi itse sellainen poliittinen ajattelu, jossa kansalaiset vois enemmän puhua keskenään ja muodostaa asioista konsensuksia kuin että valittaisiin jotain valmiiksi pureskeluista Ideologioiden karkkikaupasta itselle oma valmis paketti, johon sitten yleensä tulee myös niitä vähän vähemmän herkullisia karkkeja sekaan väistämättäkin. Tuossa tulee mieleen se, että Sä tavallaan haet ajattelussa nyt ehkä vähän sellaista niin kuin Jürgen Habermasin ajattelun kaltaista ajattelua, että olisi tämmöinen joku niin kuin ajattelun markkinapaikka tai joku tällainen niin sanottu deliberatiivinen demokratia. Eli siis tämmöinen, niin kuin missä ihmiset voisivat vapaasti jakaa ajatuksiaan ja siitä sitten, niin kuin kristalloituisi se kaikista paras ja hienoin argumentti. Ja siis tämähän on ihan hirveän kaunis ja utopistinen ajatus, mutta mut siinä on myös aika paljon sudenkuoppia ja sit se on myös saanut aika paljon esimerkiksi feminististä kritiikkiä. Että että tämän tyyppisessä ajattelussa on just se, että jos siinä ei oteta huomioon sitä, että ihmiset lähtee just niiltä erilaisilta lähtökohdilta ja ihmisillä on erilaisia resursseja, niin siitä tulee ihan hirveän helposti sit sellaista äänekkäimpien tyranniaa. Että et tämähän just itse asiassa näkyy mun mielestä nykyisessä poliittisessa keskustelussa, että kun tavallaan halutaan idealisoida semmoista niin kuin rajoittamatonta liberaalia sananvapautta, mikä tosiasiassa sitten tarkoittaa sitä, että et loppujen lopuksi sieltä sitten just niin kuin kuihtuu ne aliedustetut äänet pois, koska ne ikään kuin nujerretaan, nujerretaan niin kuin kuulumattomiin. Ja, tota, ja, tosiaan tässä on sitten just se ongelma, että, vaikka niin kuin ajatus niin kuin vapaasta ajatusten markkinapaikasta ja niin edespäin, niin se on ihan kauhean kaunis, niin tosiasiassa aika useasti semmoinen ajattelu päätyy sitten kuitenkin vaan betonoimaan niitä olemassa olevia eriarvoisuuksia tai, tai vahvistamaan niitä tai jopa tuottamaan uusia. Joo, mä, mä huomaan, että meidän varmaan kannattaisi joskus kirjoittaa näitä yhtä aikaa, niin sitten nämä meidän tota, mun jutut olisi niin jotenkin reagoisi tuohon, mutta mun, on nyt pakko reagoida tuohon ensiksi vähän sen. Tämä on ihan totta. Ja sitten tavallaan se herättää kysymyksen siitä, että olemmeko me vielä siinä rakenteessa, joka mahdollistaa tämän aidosti. Ja tota, että et tavallaan ainahan näistä kun lausutaan ääneen, jotain tällaisia arvoja, niin siinä tota helposti menee sellaiseen, että niin joku voisi sanoa, että, että näin asiat ovat jo, jolloin sitten tulee vähän niin semmoinen feikkiliberaali, tavallaan feikki avoin äh, äh, niin kuin juttu, äh, että, että sen, sen tunnistaminen, että tähän, tähän vaaditaan huomattavasti enemmän työtä ja työkaluja myös, koska mun nähdäkseni niin kuin pelkkä some ainakaan ei tällä hetkellä todellakaan palvele tätä ö, tarkoitusperää, että sellainen klassinen face-to-face -face tapahtuva. Me kaikki ollaan tosi kovia tyyppejä olevina siellä somessa ja aina kaikessa oikeassa. Ja me tarvitsee hirveän tarven näyttää tuota isosti, että me ollaan, niin kuin meillä on niin kuin kaikki researchit tehty ja oikeat argumentit, mutta sitten kun tullaan kasvokkain juttelemaan, niin yleensä. Niin kuin ne kovat tyypitkin on yhtäkkiä aika nöyriä. Tämä on varmaan just se, että mikä niin kuin silloin kun internettiä luotiin ja niin edespäin, niin siihen luotiin niin kuin kauheasti kaikkia erilaisia toiveita ja utopioita, just että miten se niin kuin vapauttaa keskustelun ja miten se on niin kuin todellinen demokratiateko ja niin edespäin. Ja, ja siis totta kai niin kuin internetin ja somen kautta on tullut myös paljon hyvää, miten, miten sitä kautta voidaan edistää demokratiaa, mutta, tota, mutta se on vain väline. Että se ei ole itsessään, itsessään niin kuin automaattisesti hyvä eikä huono asia, vaan kyse on nimenomaan just siitä, että miten sitä käytetään, miten ihmiset sitä käyttää, miten sitä rajoitetaan ja niin edespäin. Et, et, et tavallaan niin kuin, siinä on rajattomasti mahdollisuuksia, mutta mutta tota, tällä hetkellä se ei toimi. Ja, ja sitten totta kai tähän tulee sit myös se, mistä mä puhuin tosi aikaisemmin, että se rahanvalta, koska nämä kaikkihan on tietysti läpikapitalistisia alustoja ja niin kuin rahantekokoneita omistajilleen, niin totta kai se sitten myös niin käristää algoritmeja ja niin edespäin, joka sitten saattaa, saattaa, antaa niin ihmisille aivan liian kärjistyneen kuvan siitä, mitä julkinen keskustelu tosiasiassa on. Kyllä, juuri näin. Tota, nyt oli niin hyvä pointti, että mun mielestä tästä kannattaisi suoraan siirtyä tähän Karlen osioon ja jättää noin, mitä meillä oli tuolla aiemmin kirjoitettuna pois, koska musta tuntuu, että Karlen äh, agenda sopii enemmän kuin täydellisesti tähän kyseiseen teemaan. Eli tosiaan meidän ensimmäisenä vieraalla on täällä Karle Hurtik, joka on toimittaja ja media yrittäjä, jolla on myös oma Karlen keskusteluohjelma podcast ja nythän on myös tota, ehdokkaana Vasemmistoliiton listoilla, mutta sitoutumattomana ilmeisesti. Kiitos kutsusta. Joo, sitoutumattoman. Mä huomasin, että mä oon puolueen ainoa sitoutumaton. Ja <coughs> mä huomasin myös sen, että kukaan ei multa koskaan kysynyt, että haluatko liittyä puolueeseen. Mä luultavasti en ois halunnut, mutta et, mä oon tosi fine tämän kanssa, että mä olen sitoutumaton. Mutta kylläkin, jos on pakko valita puolueketältä joku puolue, niin selkeästi vasemmistolainen. Mennään sitten ihan heti suoraan tähän niinku syvään päätyyn, jos sä saisit tehdä ihan sellaisen demokratian, kun sä itse haluisit, niin millainen se olisi? Mikä on Karlen ideaali demokratia? Öö, mä kuovin kovasti maata jo tuossa teidän keskustelua aikana, että niinku, tamma ei meinannut pysyä tallissaan, kun oli niin paljon pointteja, mihin tota, kiinnittyä. Öö, ehkä helpoin ajan säästämiseksi on jatkaa, mistä on jo puhuttu. Sä se puhuit sen yhden hienon nimen omaavan öö, tutkijan. Uudelleen. Habermas. Habermas. Tota, ja tämä deliberatiivinen demokratia. Sitten on toinen termi, semmoinen delegatiivinen demokratia. Sitten on liquid democracy. Ja on paljon niinku, ajatuksia, joihin perehtymällä voi päästä vähän siitä kiinni. Mutta kun mä oon itse vähän sille ismi, ja konseptiallerginen silloin, kun puhutaan yhteiskunnallisesta keskustelusta. Että mulla on vähän semmoinen fiilis, että ihmisille pitäisi tehdä mahdollisimman matala kynnys – ja helppo sisään tulla keskustelemaan yhteisistä asioista. Että se ei vaatisi niin semmoista aikaisempaa sivistystä. Varsinaisesti se olisi vähän niin kaikkien asia. Mutta noista asioista eteenpäin, niin mun ideaalidemokratia – Mä projisoin sen aika pitkälle. Mä projisoin sen sanotaan vaikka 60 tai 100 vuoden päähän, että syntyisi jonkunlainen niksahdus siitä, että me ollaan kiinnostuneita demokratian vaihtoehdoista ja sitten me lähettäisiin tekemään asioita. Mutta mun demokratiassa on paljon niitä asioita, mistä äsken puhuttiin ennen mutta sana ja mutta sanan jälkeen esitettiin hyviä ja tärkeitä huomioita sen ongelmista. Ja ähm, kauankohan mä sanoisin, mä luulen, että mä oon seitsemän kahdeksan, yhdeksän vuotta varmaan. Mä niin kuin silleen harrastanut amatöörinomaisesti demokratian kehittelyä ja niin kuin sen jotenkin sille hahmottamista niistä vaihtoehdoista. Ja aika nopeasti mulla tuli sitten semmoinen ajatus, että luultavasti ultimaattinen tai joku utopistinen demokratia on jollakin tasolla ainakin anonyymiä. Ja siihen liittyy mulle paljon ajatuksia, jotka taklaa monia niitä hyviä pointteja, mitä tuli äsken tuossa aikaisemmin niin kuin uhkia sille demokraattiselle järjestelmälle, että se äänekkäiden ö, diktatuuri tai mikä tahansa, että se jäisi, että siihen ei tulisi tietyllä tavalla ketjuutumista. Kun asiat esitettäisiin anonyyminä, niin niihin ei synny sitä tietyllä tavalla identiteettipoliittista profiilia, että nämä tulee samasta paikasta, vaan ne on yksi keskustelu, jonka sisällä käydään ö, tietyllä tavalla tärkeimmät argumentit. Kun mennään so seuraavaan keskusteluun, niin niiden argumenttien esittäjät vähän niin kuin katoaa ja nollautuu, tulee uusi kehikko sille, mutta – Mun demokratiautopiassa, a, siellä on ensinnäkin monentasoisia osallistumisvaihtoehtoja. Sä voit ulkoistaa sun äänesi, vähän niin kuin nykyisessä edustuksellisessa demokratiassa. Mutta joo, kyllä mä ajattelen, että on myös mahdollista ulkoistaa ääni niin, että mä annan kaiken mun äänivaltani yhdelle henkilölle, koska mä luotan hänen ja hänen päättelykykynsä ja hänen kykynsä ottaa selvää asioista tai tarvittaessa ulkoistaa ääniä ulkopuolelle. Mutta vielä enemmän mä ajattelen, että se äänien ulkoistaminen menisi ö, aihekohtaisesti. Että mä annan so sosiaali- ja terveysasiassa mä ulkoistan äänen jollekin ihmiselle, johon mä luotan niissä asioissa ja yrityspolitiikassa mä luotan niihin. Mut Siinä mun demokratiautopiassa se, mitä kansalaiselle eniten jäisi niin kuin osallistumisen a-mahdollisuudeksi, mutta voidaan ajatella myös jossain määrin velvollisuudeksi, olisi se, että osallistutaan keskusteluun isoista asioista. Mikä on meidän pitkän aikavälin strategia- ja tahtotilasuhteessa ilmastonmuutokseen, tai mikä on meidän pitkän aikavälin strategia- ja tahtotilasuhteessa perustuloon tai muuta, ja, tai maahanmuuttokysymyksiin, tai meidän valtionrajoihin tai niin tällaisia asioihin, ja – Mulle se ajatus liittyy paljon siihen, että jos meillä olisi kattotason keskusteluja käytynä, niin meidän olisi huomattavasti helpompi tehdä päivittäispolitiikkaa. Että jos meillä olisi käyty pohjalta se keskustelu, että X osa ihmisistä haluaa, että ilmastonmuutokseen suhtaudutaan niin vakavasti, että se saattaa vaikuttaa mun henkilökohtaisiin valintoihin tai rajoittaa niitä. Ja X osa ihmisistä sanoa, että että niin tota, illuminaatin juonia koko juttu, emme usko siihen. Niin ihan sama, mikä se niin kuin demokratian – Tietyllä tavalla, tai sen kansan enemmistoon, niin joka tapauksessa se antaa meille työkaluja toimia sen pohjalla. Ja jos mä vielä lyhyesti mietin, että jos se kysymys oli, että mikä on mulle demokraattinen utopia. Mulle demokraattinen utopia on se, että, ja tämä on muinainen jonkun – viisaan ihmisen tota, haave jostain vuosituhansien takaa, että kun maailma menee tarpeeksi pitkälle, niin me kaikki ollaan filosofeja ja poliitikkoja. Ja se on mulle tietyllä tavalla se demokratian utopia, että kukin kykyjensä, kukin jaksamisensa, kukin kiinnostuksensa mukaan ja meillä on niin kuin erilaisia tasoja, joilla me voidaan osallistua demokraattiseen keskusteluun. Ja sitten kun siellä niin kuin ihan viimeisessä kärjen päässä, jossa me tehdään päätöksiä ja jossa meidän pitää pystyä tekemään nopeita päätöksiä ja reagoimaan asioita, niin sen tukena on ennalta ennalta määrättyjä tavoitteita ja ennalta määrättyjä suuntia, millaista maailmaa me halutaan rakentaa. Ja sitä tekemässä on ihmiset, jotka on asiantuntijoita alalla, joille on kertynyt luottamusta niistä aloista ja allekirjoittaa ne tavoitteet, joita me ollaan yhdessä sovittu. Niin tämä on ehkä, mä ajattelen, että tästä on niin kuin minuutin viiva kuuden tunnin versioita, että ne on kunkin niin kuin sille demokraattinen haave. Niin jos mä yritän, niin tämä olkoon nyt tämmöinen niin kuin jonkunlainen koherentti yritys siitä, että minkälaista asioista mä haaveilen minuutin viiva kuuden tunnin versioita. Joo. Aave, niin jos me yritän, niin tämä olkoon nyt tämmöinen. Joo, kiitoksia. Tod todella tota, mielenkiintoisia keloja. Ja, tota, miten sitten sun nähdäksesi, no mulla tässä lukee, että raha vaikuttaa demokratiaan nyt, mutta me tuossa kyllä jo vähän niin kuin spekuloitiin kyllä sillä, miten, miten se vaikuttaa nyt, Miten sitä pitäisi muuttaa? Mm sitä vaikuttamista, miten, mikä olisi niinku ideaalimpi tapa, miten raha voisi vaikuttaa demokratiaan, koska jollain lailla se varmaan vaikuttaa joka tapauksessa. Joo, <coughs> mä tota, <coughs> vielä haluaisin ehkä siihen teidän aikaisemmin käymään keskusteluun liittää, lisätä sen, että sen rahan vaikuttavuuden lisäksi mä oon huomannut, että yksi milloin on tosi paljon merkitystä on temperamentti ja semmoinen ihmisen luontainen tapa osallistua tai haluta osallistua julkiseen tilaan, mistä jo puhuttiin tuossa, että kuinka kuumottavaa se voi olla varsinkin vähemmistöedustajana ja niin edelleen. Mutta tässä kampanjoinnin niin aikana on kyllä tajunnut sen, että introvertille tämä olisi aika helvettiä. Ja siellä on niin kuin paljon sellaisia asioita, mihin tämä kallistuu tämä järjestelmä ja se raha on selkeästi yksi. Mä, mä rahoitan nyt sanotaanko ehkä 95 prosenttia mun kampanjasta itse ja mul, tai 90 prosenttia ja mulla on yhden ihmisen ö, osakeyhtiö – ja mä omistan sen kokonaan ja sitten mä selvitin, että mikä on lakiteknisesti maksimimäärä rahaa, mitä mä voin lahjoittaa mun kampanjalle ja lahjoitin sen ja mä toimin sen varassa. Puolitoista vuotta sitten esimerkiksi mun taloudellinen tilanne olisi ollut aivan erilainen, että en mä olisi voinut nyt mä pystyin lahjoittamaan säästettyen rahaa, mä pystyin lahjoittamaan 6000 euroa, joka on silleen, mä sanoisin, että se on varmaan ylempää, alempaa puoliskoa ihmisten niin kampanja kampanjapudjeteista tai jotain, mutta että se on niin kuin, Kaksi vuotta sitten se olisi ollut tähtitieteellinen summa mulle. Se olisi ollut täysin mahdoton ajatus, että mä olisin voinut niin kuin, käyttää niin paljon rahaa eduskuntavaalikampanjaan ja se on silti niin kuin, alemmassa päästä niin kuin, tosissaan kampanjansa ottavien budjetteja. Niin Mä en tiedä, mä oon vähän ehkä sen, niin kuin sen pitkän aikavälin utopiani vankina sillä tavalla, että mun on hankala innostua semmosista, niin kuin miten tehdään ensvaaleihin joku erillä tavalla, kun mieli on jo sillä, että ei tämä koko järjestelmä, ei kun tämä puoluepolitiikka, ei kun tämä niin keskenään riitelevien ryhmien kilpailu, että tämä on se järjettömyys. Mutta joo, toi kampanjakatto voisi olla aika niin kuin, Ainakin jotain, mitä kannattaisi varmaan tutkia, mutta siinä taas tullaan siihen, että esimerkiksi minä markkinoinnin ja viestinnän ammattilaisena olisin ihan eri asemassa kuin moni muu, jos se kampanja olisi käpätty, koska sitten sitä niin kuin, tavalla osaamista ja sitä niin kuin, työn arvoa ei voi käpätä, jos se niin kuin, tulee sillä tavalla sisältäpäin. päin. Ähm. Sitten. En mä tiedä, kun jotenkin mä hirvityksellä katoin sitä, kun tuli uutinen, että EK lahjoittaa puolitoista miljoonaa niin kuin, oikeistolaisten ehdokkaiden kampanjaan, ja se, se, aika pian sen jälkeen SAK ilmoitti, että se lahjoittaa puoli miljoonaa, joka sekin on tosi paljon rahaa. Ja mä en tiedä, miten systeemi toimii, että mäkin hain sitä SAK-rahaa ja mä hain sitä, kehotettiin, että maksimi mitä voi hakea on, on, se 6000 euroa. Mä hain 1500 euroa, enkä saanut sitä, enkä mä tiedä. Mi sieltä ei tullut mitään selityksiä, kun mä katsoin sitä listaa, niin suurin osa ihmisistä, jotka oli saanut sen tuen, oli poliittisia nimiä, jotka mä tunnistin jo. Että siinäkin mä luulen, että siinä oli jo vähän semmoista niin kuin jo validoidun kansanosan niin kuin lisävalidoimista ja sellaista. Että noissakin on omat ongelmansa. Mutta niin, jos mun pitäisi ratkaista rahan ja politiikan välinen ongelma, niin sitten mä ratkaisin sen politiikan ongelmia, joita mä ajattelen sitten, että ne sivutuotteena auttaisi siihen rahaongelmaan myös. Sitten mennään toiseen tällaiseen niin kun itseä, itseä kovasti, niin kun tietysti kansalaistoiminnan ja kansalaistoiminnan suunnattomana ystävänä, niin paljon keskustellaan siitä, että ihmiset ei yksinkertaisesti ole näistä kuuluisista yhteisistä asioista enää samalla tavalla kiinnostuneita kuin ehkä joskus aikaisemmin ja sitä pidetään pidetään jonkin asteisena ongelmana. Ja siis tästähän tietysti niin kuin aika väkevä indikaattori on se, että äänestysprosentit on ollut pitkään laskussa, mutta sitten toisaalta tämä sama näkyy myös esimerkiksi yhdistyskentällä, että et kansalaistoimintaan on vaikea saada vapaaehtoisia ja ihmiset ei enää sillä tavalla niin kuin kiinnity siihen yhteisten asioiden hoitamiseen. Oli, oli siinä kyse sitten niin kuin edustuksellisesta demokratiata, demokratiasta tai sitten niin kuin sieltä kuuluiselta ruohonjuuritasolta. No siis ensinnäkin onko tämä sun mielestä ongelma ja toisekseen, jos se on ongelma, niin mitä sille pitäisi tehdä ja mitä sille voisi tehdä? Öö, ongelma se on musta niin paljon, että mä sanoisin, että se on ehkä tärkein tai ainakin tärkeimmän kolmen joukossa syistä, miksi mä oon eduskuntavaaleissa ehdolla. Ja mun, mulla on kampanja pinssi, jossa lukee, että ei muakaan kiinnosta politiikka. Ja tota, mä väittäisin, hot take, mä väitän, että ihmiset on kyllä kiinnostuneita yhteiskunnallisista asioista, ne ei ole enää kiinnostuneita politiikasta. Ne ei ole enää kiinnostuneita siitä demokratiajärjestelmästä, mitä meille tarjotaan. Ja Mä näkisin, että se selkeä syy, ja mihin mä itse havahduin, miksi mä olin niin vähän kiinnostunut enää siitä, että kun mä oon ollut aina superkiinnostunut yhteiskunnallisista asioista, mä oon superkiinnostunut järjestelmistä ja niiden kehittämisestä, mutta sitten mä tajusin, että se paikka, missä sitä te kehittämistyötä tehdään, keskittyykin ihan muihin asioihin kuin siihen kehittämiseen. Että ne keskittyy seuraaviin vaaleihin, ne keskittyy viholliskuvien rakentamiseen, ne keskittää syyllisten osoittamiseen ja niitä vaaleja on koko ajan. Että se on koko ajan valmistaudutaan uudelleen siihen ja tietyllä tavalla poliittisen keskustelun määrittää se, että että mitä asioita on poliittisesti järkevää sanoa ääneen missäkin tilanteessa, ei se, mitkä on pitkän aikavälin yhteiskunnallisen kehityksen tavoitteita tai tarpeita. Tämä niin ongelma tulee mun mielestä siinä, että se poliittinen järjestelmä Mä, mä on siis entinen lestaadiolainen ja mun mieli menee koko ajan siihen, että miten pienet uskonnolliset yhteisöt rakentaa oman validaationsa. Että ne tekee sen kuplan ja sen jälkeen ruvetaan niin kuin hengittelemään sen kuplan sisällä ja pitämään se lämpimänä. Niin tietyllä tavalla politiikka tekee sen tosi hyvin, että se ottaa yläaste lukioikäisiä nuoria nuorisopolitiikkaa ja sitten se kertoo, että kokoomuslainen on vihollinen ja sitten se kertoo, että tätä politiikkaa pelataan tällä tavalla ja niin edelleen. Ja sitten jengi kasvaa siihen systeemiin ja tärkeimmäksi tulo, tavoitteeksi tulee menestyä siinä systeemiin missä ei kyse, kysyä, että voisiko tämä toimia jotenkin muuten. Ja mä oon kyllä nyt omassa kampanjassani ja muuten sitten esimerkiksi tuon keskusteluohjelman puitteissa ihmisten lähestymisestä tajunnut sen, että yhteiskunnallista kiinnostusta on ihan tosi paljon, millä ei ole vaan purkukanavaa tuossa niin kuin tämänhetkisessä häsmäköinnissä, mitä on. Että ihmisiä saattaa kiinnostaa yhteiskunnalliset asiat ihan tosi paljon, mutta johonkin esimerkiksi puolueaktiiviksi liittyminen on tosi, tosi kaukainen ajatus. Mikä susta sitten, minkälaisia ajatuksia susta herättää suora demokratia? Siis koska sehän on niin yksi sellainen lääke, mitä monet poliitikot tuntuu niin usein tarjoavan, niin jona on semmoisena hopealuotina, että sillä niin ratkaistaisi ongelmia. Ja tätähän on siis itse asiassa Helsingissäkin täällä kokeiltu, että on ollut näitä tällaisia osallistuvan budjetoinnin kokeiluita, eli siis äänestyksiä, missä kansalaiset on saanut ehdottaa erilaisia – ideoita omalta alueeltaan ja niistä on sitä äänestetty parhaat toteutettaviksi. Näissä tietysti siis liikkuu suhteessa kaupungin budjettiin niin kuin aika pieniä rahoja. Et, et siitä tietysti voisit myös kritisoida, että et kuinka niin kuin todellista vaikuttamista se on, että pelataan tässä kuitenkin vaan vähän lillukan varsilla, mutta kuitenkin se on tosiasiallisesti ihan niin kuin vaikuttamisen paikka. Ja siis, mitä ajatuksia tämän tyyppiset suus herättää ja suora demokratia ylipäätään? Kyllä, mä ajattelen, että pitkän aikavälin tavoite pitää tai olisi hyvä olla se, että me selvitetään, kuinka suoraa demokratiaa me voidaan harjoittaa. Että meidän systeemit, meidän nykyinen poliittinen systeemi on luotu 1906 ja se pohjautuu tosi pitkälle, niin kuin 2000 vuotta sitten luotuihin järjestelmiin, että on huone, on puhujan pönttö, on X määrä ihmisiä, jotka on tuotu eri puolilta Suomea sinne huoneeseen, yksi puhuu kerrallaan ja sitten yritetään siinä ajassa ja tilassa ratkaista isoja ongelmia. Ja niin, siitä mun piti sanoa, kun me puhuttiin siitä internetistä, että mä oon siis ihan silleen, mä olen tatuoidut ihan niin internetin. <laughs> Mulla on tämmöinen tota, sydän, jonka sisällä lukee internet. Ja se on paljon sitä, että mitä internet on antanut mulle elämässä tähän mennessä, mutta paljon enemmän se on siksi, että mitä mä näen sille potentiaalia. Ja mä haluan vaan niinku puolustaa internettiä siinä, että meidän yhteiskunnallinen käsitys internetin vittumaisuudesta on täysin perusteltua, mutta se johtuu siitä, että koko meidän internet on tähän mennessä rakennettu kaupallisilla tavoitteilla. Kaikki järjestelmät, mitä me käytetään, on joko puhtaasti kaupallisia järjestelmiä tai järjestelmiä, joita valtio on ostanut kaupallisilta toimijoilta. Ja Tämä on niinku asia, missä yhteiskunta on mun mielestä laiminlyönyt tehtävänsä täysin. Et me ollaan rakennettu kirjastosysteemi, me on rakennettu valtatiet, me on rakennettu rautatieverkosto, me ollaan rakennettu yhteisönä ihan tosi, tosi isoja infrastruktuureja, joiden päällä me tehdään tosi monimutkaisia asioita. Mutta sitten internet ja koko sen kehitys me jätettiin kaupallisille toimijoille, joilla on omat kaupalliset intressit. Ja siitä on selkeätä dataa ja pitkät tutkimukset ja kertomukset, miten Facebook haluaa pitää ihmiset erillisinä koherentteina eri mieltä olevina ryhminä ja sitten päästään välillä vuotoja ryhmästä toiseen, jotta ihmiset voi suuttua niistä ja niistä syntyy niinku lisää klikkejä, enemmän mainosnäyttöjä ja niin edelleen. Niin me ollaan kyynistytty ihan perusteellisista syistä. Me ollaan kyynistytty viime vuosikymmenen internettiin ja sen potentiaali niin järkevän keskustelun mahdollistajana. Ja sitten esimerkiksi kuvitattiin näihin avoimen demokratian kokeiluihin, niin niissä on silti ollut meillä se sama meininki, että me suhtaudutaan vähän niin kuin silleen boat, mac, boat face äänestyksenä. Että kun jossain Kanadassa annetaan ihmisille mahdollisuus nimetä niin kuin uusin joku – teollinen vesselilaiva, niin sit jengi äänestää boat, mac, boat facea, koska niinku me ollaan niin kyllästyneitä – siihen järjestelmään, että ainoa mitä me, me, kun meille tarjoutuu mahdollisuus osallistua, niin sitten me – heitetään vaan joku niinku jakoavain hammasrattaisiin ja katsotaan mitä tapahtuu. Et niin kauan kuin se on – semmoista niinku munin puhaltelua se <laughs> niinku osallistuva demokratia, niin sitten me – suhtaudutaan siihen niinku kyynisesti ja pilkallisesti. Ja siellä mä uskon, että meillä on niinku ihan valtava määrä asioita – Mulla on sellainen rakas esimerkki, jota mä usein käytän. Se oli jostain 10-15 vuoden takaa. On semmoinen kuin rakennusalan käänteinen arvonlisävero, – joka vähensi rakennusalan harmaata taloutta ihan sikana. Ja mikäli mä oon antanut itseni ymmärtää oikein, – niin se oli yksi rakennusalalla työskentelevä ihminen, – joka niin kuin tietyllä tavalla hoksasi tai kelasi sen, että hei, – jos alvit tilitetään tällä tavalla, niin se poistaa kaikki nämä ja nämä mahdollisuudet tehdä harmaata taloutta. Ja sitten se jakso niin itse – vaan ollessaan niin kuin hyvä ja kiinnostunut ihminen, niin jakso olla yhteydessä kansanedustajiin ja virkamiehiin – ja ministeriöihin, että hei, tällainen Kela, että tämän voisi kääntää tälleen, vähentäisi niin kuin harmaata taloutta ja niin edelleen. Kunnes löytyi joku ihminen, joka innostui siitä, selvitti, esitti eduskunnassa ja sitten se saatiin. Ja Meillä on 5,6 miljoonaa ihmistä, mitä lie, ja kaikkien niiden niin kansanviisaus ja niin erilaiset ajatukset, mitä yhteiskuntaa voidaan kehittää, niin sitten me jätetään se aika saatanan niin isoksi projektiksi yksilölle jaksaa viedä jotain ideaa eteenpäin. Käydä jossain Hakaniemen torilla puhumassa jollekin liivi, liivit päällä oleville puolueaktiiveille, että ei tämmöinen idea pitäisi saada eteenpäin. Joo, toi oli just sitä, mitä mä tarkoitin siinä omassa alustuksessa sillä, että on tosi paljon ideoita, jotka jäävät kuulumatta mm. siksi, että ne ideat tulee ihmisille, joilla on semmoinen positio niin kuin, työelämässä, maailmassa, elämässä yleisesti, että se, niin kuin, se tulee sen kokemuksen kautta, sen työelämän ja Sitten ne saattaa olla semmoisia ihmisiä, jotka ei välttämättä halua ryhtyä ammattipoliitikoiksi tai niille ei ole lainkaan semmoista kiinnostusta siihen, mutta sitten niinku, se turhautuminen tunne siitä, että kun olet omasta mielestäsi keksinyt tavallaan, että miten tämä se huomattavasti paremmaksi tämän järjestelmä, mutta sitten et voi oikein niinku, tehdä oikein mitään silleen kunnolla, että sitten sit jos kukaan niinku, näistä, jotka asettuu ehdolle, niin ei ole edes tullut ajatelleeksi tätä koko ideaa, niin kuin, että voi olla tavallaan vaikka samanlaisia arvoja ja vastaavan kaltaisia, mutta se idea tavallaan perustuu siihen niin kuin sun oman niin kuin voi perustua johonkin semmoiseen ammatilliseen osaamiseen ja insightiin, mm, semmoiseen todelliseen tietoon. Ja vielä se, että poli niinku poliittisia ehdokkaita valitessahan meidän ensisijainen niinku valintakriteeri ei ole, että kuinka hyviä ideoita niillä on, vaan kuinka potentiaalisia äänenkeräjiä ne on, tai kuinka hyviä poliitikkoja ne on, tai kuinka paljon ne pystyy mahdollisesti aiheuttamaan puolueelle positiivista huomiota sen niinku vaalikampanjan aikana. Joo, joo, tosi. No, tota... Miten sitten tämä asiantuntijuuden ja tieteen ja tällaisen niin kuin vapaan, kaikki, kaikki saa sanoa mielipiteensä niin kuin jutun välinen jännite, niin mitä mieltä sä tästä, koska tämähän on niin kuin tosi kompleksinen aihe, että samaan aikaan pitäisi niin kuin sitä asiantuntijuutta jotenkin tunnistaa ja niin kuin näin, mutta sitten samaan aikaan me ei myöskään haluta sellaista. Niin kuin elitististä, fossiilista tota, keskushallintomaista systeemiä, missä on ö kerran valittu asiantuntija, ja sitten ne on siellä iän, iän ikuisesti. Niin miten tätä dynamiikkaa voisi taklaa? Öö, tämä liittyy vähän tähän, niin mä sanon nopeasti tuosta, kun sanoit aikaisemmin, että sekin on musta kohtuuton vaatimus, että kuka tahansa, joka haluaa osallistua yhteiskunnan kehittämiseen, niin sille ei anneta muuta vaihtoehtoa kuin alkaa poliitikoksi. Et se on niinku kaiken sisänsä syövä kokonaisvaltainen duuni, joka sun pitää valita ja ottaa kokonaan sellaisenaan ja lopettaa sun hopeasepän duuni tai mitä ikinä teetkään. Mutta Tämä asiantuntijajuttu, niin mä ajattelen, että nämä kaikki liittyy tosi paljon parametreihin, joita me asetetaan järjestelmään. Että jos me rakennetaan järjestelmä, niin kuin meillä on vaikka nyt demokraattinen järjestelmä, niin me ollaan rakennettu siihen parametrit, että millä tavalla syntyy uusi ehdotus, millä tavalla siihen reagoidaan. Jos siihen reagoidaan positiivisesti, mitä tapahtuu sen jälkeen, kuka hoitaa jalkautuksen, kuka katsoo yksityiskohdat ja niin edelleen. Ja Tämä sama ajatus on, mulle se vaan näyttäytyy yksinkertaisempana tai helpompana, nyt mä käytän hipsuja studiossa, että ymmärretään, kun se voidaan koodata siihen järjestelmään. Että järjestelmälle voidaan sanoa, että me järjestelmän omistajat, eli tässä vaiheessa tapauksessa kansalaiset, luotamme, sanotaan vaikka parametreihin tiede, asiantuntimus, joka määritellään näillä ja näillä tavoilla, ja me haluamme, että meidän pitkän aikavälin päätökset pystytään validoimaan tieteen avulla ja niin edelleen. Ja mä ajattelen, että käytännössä se tarkoittaa sitä, että kaikilla kansalaisilla on samanlainen oikeus – keskustella niistä utopiaista tai tavoitteista tai pitkän aikavälin suunnitelmista, mutta sitten se duuni, – miten sinne mennään, niin mitä lähemmäs ja lähemmäs konkretiaa mennään, niin sitä enemmän se on – asiantuntijoiden ja tieteilijöiden ja tietyllä tavalla validoitujen ammattilaisten – Harteilla, jotka pyrkivät viemään yhteiskuntaa siihen suuntaan, mitä me isossa keskustelussa ollaan se määritelty, mikä meidän tavoite on. Ja sitten sinne syntyy erilaisia tasoja. Mä ajattelen, että Tuolla on ihmisiä, joiden arkityö saattaa olla ihan jotain muuta. Niillä ei ole korkeakoulukoulutusta jostain tietystä alasta, mutta ne pystyy osoittamaan ammattitaitonsa ja tietyllä tavalla näkemyksellisyytensä. Minusta on tosi tärkeää, että yhteiskunnan kaikissa isoissa asioissa on myös ulkopuolista näkökulmaa. Että siihen keskusteluun osallistuu, niin kuin aikaisemmin puhuttiin siitä, että siihen ei ainoastaan osallistu ne, jotka tekee sitä työkseen, vaan myös ihmiset, jotka on kiinnostuneita siitä alasta, joilla on jotain annettavaa ja näkökulmaa siihen. Me voidaan varmaan ruveta pikkuhiljaa menemään, menemään tässä niin kuin keskustelussa eteenpäin, mutta mä yhden nopean kysymyksen haluan vielä kysyä. Eli tosiaan, siis sä tuossa joku aika sitten postasit Instagramiin tämmöisen tekstin, missä kirjoitit, että ei politiikka ole rikki, se toimii juuri niin kuin se on suunniteltu. Kovasti vanhentunut se kyllä on. Mitä sä meinaat tällä? No mä Viittaan tosi paljon niin kuin yksinkertaisella tasolla siihen, että silloin kun 1906 suuret viisaat ovat istuneet alas ja miettineet, että hei, meillä on tämmöinen iso kansa, pitkä, maantieteellisesti monimutkainen niin kuin valtio, jossa meidän pitäisi keksiä, mitä meidän pitää tehdä, miten me tehdään tämä. Ja sitten ollaan eletty maailmassa, jossa tyylin nopein kommunikaatioväline on ollut ehkä lennätin. Öö, öö tehokkain tapa siirtää tai tallentaa tietoa on ollut paperilaput tai paperikortit ja niitä aina yksi kerrallaan yhdessä paikassa, jotta ne voidaan monistaa. Keskusteluun ei ole ollut edes teknistä mahdollisuutta, että siihen osallistuisi etäältä enemmän kuin kaksi ihmistä yhtä aikaa. Ne on ehkä voinut niin puhelimen välityksellä tai muuta, mutta että me ollaan rakennettu yli sata vuotta sitten järjestelmä ja sitten annettu sen tietyllä taivaalla toimia omalla painollaan ja mennä siihen suuntaan, mihin se menee. Ja sitten on huomattu, että on nämä puolueet ja niillä puolueilla on tällaiset kuin brändit ja sitten niillä on tämmöinen kuin brändiviestintä. Ja mitä paremmin me tehdään sitä, sitä enemmän me saadaan tehtyä itseämme haluttavaksi. Ja sitten jos sanotaan vaikka edellinen vihreiden pitkäaikainen puheenjohtaja Ville Niinistö teki mun mielestä niin kuin silleen – lähes infantiilin niin kuin silleen kiukkusta politiikkaa tai sillä tavalla, että sen avaukset internetissä oli 80 prosenttisesti niin, että se ensimmäisessä viidessä sanassa mainittiin Juha Sipilä ja sen jälkeen kerrottiin, mitä oli tehty väärin. Ja sitten kaikki mun ystävät politiikan laitavilta sanoivat, että niin, mutta samaan aikaan Ville Niinistö kasvatti vihreiden kannatusta ihan sikana. Ja niinhän se teki. Se järjestelmä on rigattu siihen. Silloin 1900-luvun alussa ei tiedetty Ville Niinistöstä mitään, eikä tiedetty taitavista ammattipolitiikoista, jotka pystyy pelaamaan sitä järjestelmää. Ja nyt kaikilla puolueilla omat tyyppinsä. Mikko Kärnä myönsi mun haastattelussa, kun mä tein sitä keskusteluohjelmaa, että Mm, kyllä mun keimi kuitenkin on se, että kaikilla muillakin puolueilla on trollit, niin pitää meilläkin olla. Et mä oon Twitterissä ja mä esitän sitä meidän puolueen kulmaan tämmöistä tietystä kulmasta. En mä ole aina sitä mieltä, mitä mä sanon, mutta se on se keimi, miten sitä pelataan. Ja että kun perussuomalaiset tuli kentällä ja ilmoitti, että politiikka on rikki ja kaikkea. Me ollaan niin tarkkoja ja hyviä rakentamaan järjestelmiä, että se toimii just sillä, niin kuin me ollaan suunnisteltu. Mutta se ei vaan ole enää ultimaattinen tai optimaalinen systeemi ratkaista meidän monimutkaisia ongelmia. Että jos ajatellaan vaikka ilmastonmuutosta, jos me aiotaan oikeasti tehdä, tai jotta me tehdään sen eteen oikeita ratkaisuja, se tarkoittaa myös vaikeita ratkaisuja yksilöille tai vaikka suurelle keskiluokalle raskaita ja vaikeita ja elämää muuttavia ratkaisuja. Nykyinen poliittinen järjestelmä ei kannusta siihen. Kuntavaalit on tulossa ei me voida nostaa bensan hintaa ja niin kuin koko tämä systeemi siinä ympärillä, niin mä epäilen, että se on vähän terätön niin kuin taistelemaan meidän suurimpia ongelmia vastaan. Ja siihen se mun ajatus liittyy, että niin kuin mä vaan leikin sillä ajatuksella, että jos tulisi apokalypsi ja sitten me kokoonnuttaisiin niin jäljelle jäänyt kansa johonkin hiekkamonttuun keskustelemaan, että miten jatketaan. Ja sitten joku sanoi, että hei, että mulla on tämä läppäri vielä kunnossa, että mä alan pitämään kirjaa, että minkälainen me rakennetaan. Niin mä luulen, että siinä ei missään vaiheessa mentäisi siihen, että hei, että otetaan tämmöiset laatikot ja jokaisella on yksi lappu ja sitten kävellään niiden laatikoiden luo, ja jokainen laittaa lapun, ja sitten nämä ihmiset kerääntyy tämmöiseen huoneeseen – ja keskustelee, että niin mä ajattelen vaan, että me pystytään aika paljon parempaan, meillä on työkalut aika paljon parempaan. Ja sitten se suurin este sille on, että siellä missä päätetään, miten asioita tehdään, ei keskustella siitä, – miten niitä asioita tehdään tai miten niistä päätetään.